Mitäs kaikki? Mä oon Pakpa ja jäljät kuis vähän happy room. Ja oliko tässä viimeksi tällainen? Viimeksi mä oon... Onks mä oikeas paikas? Koska viimeksi tää ei näyttää tällaista aluetta, mutta okei. Tai sit se näytti ja mä en vaan muista. I don't know. Kokeillaan nyt kuitenkin silleen, että mä nyt kokeilen laittaa näitä melee-aseita tänne. Et kokeillaan, jos näillä saisi niinku jotain happeningia, niinku jotain mielenkiintoista happeningia. Oho, mun massit meni jo. Mulla ei oo enempää rahaa, voi räkänkäkän kökö soikoon. Missä ne pommit oli täällä? Mulla ei oo minkään varoa, no let's do this. Kota, mitä tapahtuu, vatsko ne häpeen? Oi. Tapahtuuko tästä mitään? Riittääkö tämä mihinkään? Niin sanottu eli Axe Damage ja mä sain yhden tehtyä. Kudikudikudiaa ja toi loppui jo nyt toi hyppyri. No se ei oo kudikudikudiaa. Hei, mä sain jonkun hatun. Mistä mä saan hattuja mun nukelle päähän? Okei, okay, I don't know. No jostain. Eli mun pitää tehdä noin paljon damagea miniganilla. Ja se onnistuu aika lailla vaan siten, että mulla on näitä minikaneja aivan hetkonen. Jos se on tossa korkuudella, eihän se enää ylety mihinkään. Ei tossa korkuudella se vielä ylettyy jotenkuten. Eli mun ratkaisuni on se, että mä pompautan sen nuken vaan näin. Tadaa! Hetkonen, eihän se onnistu noin. Ei tosiaan muuta aloittaa näitä hyppyreitäkin näin paljon, että se nukke oikeasti pysyy siellä alueella. Okei. Okay. Mä unohdin, että nämä miniganit, että ne... Noilla ammuksillaansa pingottaa tota ukkoa. Noin, mä saan senkin tehtyä pädipiim. Mä ajattelin nyt, että taas tehdä se teleportti hässäkään. Mutta tällä kertaa se on vähän semmonen... Mä en muista, teiks mä tää sillä viime videolla, että se on tällainen ahdas teleportti. En mä kyllä tiedä, osuuko se näihin teriin. Mutta no, eikö se selviä. Kuitenkin se jää jumiin näihin. Sitten mua ärsyttää. Sitten tuo täällä, se saa vähän nuolia, koska tää on vähän niinku mace. Noin. Niin joo, kun ne on seinässä, niin ne jää kiinni. Aivan. No sitten laittaa kakkoselle, niin saa vähän nopeammin tätä toimintaa. Oi, se jäi jumiin. Ai. Toi näyttää tosi kivulialta siis niinku oikeesti. Et jää jumiin siihen. Dude. Viimeinen asia, mitä saat tehdä, on jäädä jumiin siihen, okei. Okay. Sinne meni mun mainio viritelmä. Eli toisaalta mun pitäisi tehdä taas se ihme hissi teleportti viritelmä. Tää mahtuu tänne just, ja kokeillaanpas, mitäs tää toimis täällä. Okay. Mene takaisin sinne nyt! Se meni noin nopea rikki, okei. Okay. Mitenkäs tää mun väliä liukumäki onnistuu tässä... touhussansa. Onnistuuko se millään lailla, kun menee 100 vuotta saada toi? Miten mä oon ikinä saanut niin paljon damakea, että mä oon saanut noi niinku viimeiseen asti auki? Oh my god. Ehkä tällä mä saan ton uuden aseen, joka helpottaa tätä tilannetta roimasti. Siis ehkä sormet ristissä. Se on todella epävarmaa. Me ollaan noin lähellä, mutta silti me ollaan niin kaukana, että vielä ei uskalla iloita mistään. Dude, sun pitää nyt osua niihin teriin, mikä tekee sun damakea. Ei niihin, mikä ei liiku. Oi. Se jää melkein jumiin. Vielä vähän. Sä et saa jäädä puolitiehen. Vielä aivan ministi, you can do it. Vielä. Noniin. Me ohitettiin uusi ennätys. Osu nyt niin. Oi, mä sain uuden aseen. Yes, mä voin lopettaa tän kauhean temppuradan. Mikäs se uusi ase on täällä? Mulla ei ole varaa. No mä otan nää pois. Hei, se on meis. Aivan, nyt mä sain sen meissin. Noniin. Mikä tää on? Se on semmonen... se on semmonen, mihin se jää kiinni, okei. Ei se pitää 15 sekkaa pysyä siinä. Niin millä järjellä se pysyy siinä 15 sekuntia? Tai no sillä järjellä, että niitä on vain niin paljon. Okei, no mä voisin tehdä tähän semmosen jutun, että mä otan näitä hämppyjä pois ja mä laitan noita meissejä tilalle, niin se porautuu noihin seiniin vähäksi aikaa. Noin! Hei, kattokaa miten paljon voi laittaa näitä. No niin, mä saan tehtyä se tehtävän täydellistä. Se jäi jokaisen. Se ei pääse enää tosta. Ouch!
Toi näyttää tosi kivulialta, if I can say. Ai. Autsista keikkaa, mummo se spreikkaa. Tuo on todella kivulian näköistä, mutta mä en yritä tällä mitään ennätystä. Toi on vaan tommonen. Eli jos tää on tässä, sit tää menee oikein tähän niinku, nää menee oikein tähän rajamaille niinku sieltä, joo mä pidän tätä nukkeen sulle kiinni sille yr. Noin, vielä kun se nukke pysyis niinku, au, ai, ai, toi tosi kipulialta. Hyi! Sen pää lähti melkein irti. Voiks tässä irrottaa ton nuken pään? Voiko sen pään irrottaa? Tämä on tieteellinen koe, voiko nuken pään irrottaa Happy Roomissa. No kokeillaan. Ei se jää siihen kiinni. Au, au. Tässä on se ongelma, että mä unohdin miettiä tämän kokonaan, että kun se tipahtaa tohon, niin mikä sitä enää pyörittää. Noin, kokeillaan uudestaan. Eli toisin sanoen, tää on aavistuksen liian korkea, se ei saa olla noin korkea, se pitää olla tyyliin tossa kohtaa ja sit se voi osua siihen. Eli toisin sanoen, okei, nyt mä tiedän mihin kohtaan mä laitan noin. Mä laitan ne tapot tähän kohtaan, noin, ja kokeillaan uudelleen. Ehkä mä saan onnistumaan tän, ehkä en. Maybe, maybe not. Hetkonen, entä jos mä teen semmosen tällaisen, että se niinku, että mä laitan tähän näin. Sitten mä laitan tähän ihan kiinni näin. Okei, näin. Ja sitten mä laitan tonne alle tällaisen pomppurin, näin. No, noi varpaat ei oikein hyödytä ketään. Okei, se vaan varvastelee noiden juttujen päällä. Ne meni jo rikki ennen kuin mitään tapahtui. This not good. Ja kokeillaan uudelleen. No niin, nyt se lensi sinne. I don't know. En mä tiedä, miten se voi mukaan irrottaa, mutta no, eiköhän se joskus irtoa vahingossa, mutta tää on niin vaikeaa tässä alkuvaiheessa, kun pitää tehdä näitä, joten mä ehkä teen tän mun NS-karusellin jälleen kerran ja annetaan tälle oikein mukavat hierontataimit tälle nukelle, koska mä en keksi mitään muutakaan tähän NS-rahapulaan, mikä mulla tässä pelissä tällä hetkellä on, koska jos mä olisin enemmän money, mä saisin enemmän aikaa, niin kuin kaikki varmaan järjelläkin jo tietää, että mitä enemmän money pelissä, sitä enemmän saa asioita aikaa, mutta nyt kun mulla on tosi vähän mitään, mä en saa mitään aikaan! Noniin, let's do this, tämä. Mitä saa mahdollisimman paljon asioita aikaan, tai silleen, you know. No ainakin sen mä tiedän, että me hoitettiin nyt mun ennätys. Me lähestytään tota kuutiota, mikä tulee olemaan blokki, mihin me saadaan asioita kiinni. Ja sitten sen jälkeen näyttäisi tulevan jotain uutta, ellei tämä nyt tyssää tähän just ennen blokkia. No niin, mä sain sen. Ihanaa. Ei sitten mulla tommonen, mistä mä saan helppoa mania, on se, että tässä on tää blokki. Laitetaan suoraan tuohon alas, niin se jää hämähäkiseitillä kiinni. Mä sain tehtyä sen ja okei, sinne meni mun nukkeni, mutta niin, se oli siinä. Mitä muuta, game, sä haluut multa? Sinne meni se 4000 damakea meni sinne. Ja vielä vähän, niin mä saan toi ihme goblini vai mikä se ikinä onkaan. What is that? Noniin, goblin! Noni, let's do this. Goblin, here. Tänne näin, mikä sä oot? Ahaa, mikä tää on? Sitten yksi tällainen varan vuoksi, noin. Let's do this, eli se kopling menee siihen ja hakkaa sitä puukolla. Okei. Okei. Ei kai siinä. Ihan näin. Siis tuleeko niitä koko ajan lisää vai loppuuko ne vai mikä on se pointti? Mä sain aika hyvin tälläkin kompolla tää tehtyä, mutta mulla nyt vähän loppui nämä. Tuolla on yksi hämähäkki, mihin se ei millään voi osua tietenkään. Ja sinne loppu kaikki mun hyppyrit ja nämä, okei. Okay. Nämä on tosi halpoja nämä koplinit, noi. Okei. Okay. Kaikki koplinit ei päässyt tälle alueelle. Se on tosi huono juttu. Miksi mä laitan ne niin kauas toisistaan? Mitä mä oikein ajattelin? Mä ajattelin, että jotenkin, I don't know. Okei, yksi coupling Miksi sä hypit yli? Mitä? What? Älä hypi sen yli!
Kiitos! Ihme goblini. Laitan yksi terä tähän, että se niinku oikeesti jää jumiin siihen. Että se ei niinku voi vaan liikkua enää minnekään noin. Eli se jää tähän keskelle. Oi ei, se jää siihen. Toi, no ei pääse sen luokse. Muuten hyvä. Hetkonen, mitä jos mä teen niin, että mä laitan teleportin? Mitäs mä laitan vaan näin? Mä en vaan tiedä, saaks nää goblinit... Okei. Siinä on se vaara, että se tipahtaa just tolla tavalla, joten mun pitää laittaa... Mut sitten taas, jos mä laitan... No, kokeillaan näin. Jos ei se vaikka nytte lennä mitenkään huonosti, vaan jatkaa tuota matkaansa näin. I don't really know. Mä en saa enää elämiä, pisteitä, mikä se on. Tämä on todella vaikeaa. Mut tota, mä sain goblinit auki ja tälleen, joten... Mä sain myös vissiin tänne jotain. Mä sain tänne jotain. Voisi ottaa goblineille pisteen. Miksei. Kokeillaanpa suureen, kun niillä on pisteä kaikki. Paljonko se piste vaikuttaa? Oi, hyvän näköistä, kun niitä lentelee tolla tavalla. Noho, kattokaa tota touhua. Mä sain Little Voodoo ja Big Voodoo. Sitten mä sain Guillotine. Guillotine, cool. Eli mä sain giljotiini, mä sain niinku super extra enkan heti kun mä annoin ne yhden pisteen. Kelakkaa miten paljon lämää ne tekee. Ja mulla lähti tosi paljon raajoja irti. Hyi, mikä toi on? Tuolla on niinku tommonen vähän niinku illuminati. Nähtävästi mä en saa enempää pisteitä, joten se oli siinä. Nice! Eli mä sain tällaisen... Anteeksi mitä? Au! Okei, toi oli aika raaka. Granny Crew on tässäkin pelissä vähän eri... Why this thing's even serious? Okei, se vaan kutistuu. Okei, se... noi pienentää ja isontaa, mutta eihän toi isonta ole se pienen. Siinä on aivan sama, tutkitaan niitä ensi jaksolla enemmän. Toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta. Muistakaa painaa matematiinapulaa, jos tuossa kanavalla. Muistakaa painaa tilausnappulaa. Klikata niin merkkiin, se on 1400 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi, moikka!